Lähellä oli ainakin. Kyllä. Kato, se otti jonkun kebikissu. No niin. Siinähän on hauven pulikka. Otetaan kalaa. Vettä. Joo, lähdettiin tosiaan tuulastamaan. Kaverin kanssa. Edelliskerrasta on varmaan 7-8 vuotta, niin tultiin nyt koettamaan onneani. Hyvin hätää alkoi aina. 100 metriä ja ensimmäinen. Niin. Eikä tuntu itse asiassa kuin 50 metriä. Ei sitäkään. No, tuosta ei ole kuin koko ylöspäin. Niin, ei näe kyllä tästä samalla tavalla. Tuohon me ei ole kierrettävä tuo, nuo huitte tuolta puolelta, että me päästään sinne lahukkoon. Tuo vasemmalta. Joo. Ai tosta. Kyllä siitä jotenkin pääsee vaan sitä. Eikö me tehdäkään me niinkään? Käy vaan kattoon. Joo, kyllä täällä hyvin tullut. Haetaan sitä yli tästä. Pääs. No lähdettiin tosi ihan pinnassa tuolta. Kyllä tosta aika lähellä olikin. Kato, siinä on hauki. Kato, otti joku pikkukala. Sitten kun tää on kallio päällä. Pysyisikö se? Ei ole pohjassa. Niin. Ei jos pitäisi laittaa tuon valoa pois. Hyvin se otti kyllä tuon kalaa suuhun. Joo. Tai sitten kiertää näin päin tämän. Niin no joo. Tulee sitten tarjonnan. Vaihdetaan vaan. On, on. Iso hauki. On muuten oksessa. On se perkele. On kyllä leveä saakeli. Tuo on ihan useamman kilo. Ja tikki. Tää on varma nakki, kun tää ei äsken lähtenyt karkuun vielä. Pitäisiköhän sitä yrittää jo tosta, ettei menis lähelle. Koita vaan. Nyt pitkää sitä siinä. On iso kala. Hyvin pongasit. Joo, no, sitä sop kyllä pitää jonkin aikaa. Näytti kyllä tossa aika hyvin niskaa osun. Mut ootellaan, ettei karkaa. Haavikin jos kovaa sanaa, että kookkais sen. Meistä on ne raamempaan, tossahan tuolla on ihan kuiva metri. On kyllä hyvä koko. Odotetaan, että näkee, että onko se atraa miten hyvin kiinni. Kato, onko tuolla sitä pyrstöä, onko se noin pitkä saakin? Mitä tuolla se pyrstö? Tuohan on saatana 5-6 kiloa hauki. Taisi sulle enkat tulla ainakin. Paksu selkä. Tää ainakin näyttää. Mm. Tiena hauki aamulla lähtiessä. No tuntuu, että se on kyllä ihan hengätä. Niin se näyttää kyllä sille, mutta... Ei se niinku yritäkään. Mut se on se yksi potku riittää. Kyllä vaan pannuu tänne kurpeeseen tuota. No niin, nyt mä saan nostettua. Nyt voi vähän lähemmässä on. Kato miten se on osunut. Se on ihan tuossa takaraivossa. Ihmekkä, että se on kylmänä. Nyt on kyllä niitin heppuhekkä. Miten se nostetaan veneessä?
tuolta vaan hanskoilla sieltä vähän nostaa ylöspäin, että saisi kituusen taakse käähti. Ei sitä atraimekaan kyllä pysty nostamaan. Ei se pysy yhtään. Se on varmaan atraime tällä puolella. Jes! Jäätävä hauki. Aika moi. On kyllä. Nyt tuota... Pitää ottaa kyllä kuvat ja sitten katsotaan vähän paljon. Tää on varmaan 8-9 kiloa. Tuli hyvin enkät kyllä semmonen paukku. On kyllä hyvin osunut, ei tää niinku tiedä mitä tää kala. 8,970 kiloa. Piehän tossa niin näytää kuvia. Joo, 9 kiloa hauki tosta. Joo, 8,970 kiloa. Aika pötkö. Nyt on kyllä paha pistää paremmaksi. Kyllähän tuo, jos olisi johonkin keskelle selkää osunut, niin olisi saattanut vähän jytkyttää. Ei se niinku poppinut takaisin. Joo, se osuu niin nappilaakin, että se oli laakia vain. Onks tuo kalaa tuolla? Oh. Tuolla näkyy. Kiiltää silmä. En tiedä onko samaa, mutta näetkö? Näet. Tuo kyllä paha lyö, kun se on tuolla heinien seassa. Ei miusta ole lyöjäksikään. Teki pikku mutkakala ja jatko tyytyväisenä matkaa. Se ainakin jää. Jäi. Jäi. No niin, hyvä hauki häsekki. Aika hyviä osumia sulla on kyllä. Oota, piehän sinne, niin me pistän sen suoraan tuossa. Kiloinen hauki, mutta näyttäähän se pieneltä. Tuolla se tänne mörön vieri. Jää, se on selässä kiinni. Pitää varmaan odottaa hetki. Palaa aika hyvin kyllä kiinni, ei lähde kyllä. Niin on se pohjassa asti sillä kyllä. Oli tässä näköjään kala. En myös kyllä ollut. Se kyllä sitä mihkään. Joo, nostan vaan kyytti. Hyvä hauki, kopautetaan sitä vähän. Sainpas kala. On kyllä niin pehmeä, mutta en saanutkaan. Mistä se? Oli kyllä niin varma, että jää. No oli se siellä mudassa. Kyllähän on kaikki aika matalassa ollut. Tuokin iso hauki, niin se halusaa kyllä. Niin, näkee rannalla. Hyvä, ettei selkä ollut pinnalla. Joo, nämä on nämä miukalat ollut niin arkoja, niin sillähän näitä ei ole tullut. Tää on kyllä niin pöliä kalat tähän miäkin osuus. Tämä näitä sorvat. Näitähän tuon vuosi melkein käsiin. No se potkii ainakin siellä. Noha siellä näkyy. Ja tommonen oikein. Onks tossa kala? Missä? Oh. Mennään just veneen ali. Tää on ihan vaan kun nähä auki. Ai oli? Oli. Katsotaan, mennään takaisinpäin. Pyörähdetään näin päin. Tuossa se vielä on. Missä? No se on tuossa perämoottorin kohdalla. No niin jo. Koitetaan saa pois. Tuossa on nyt se ensimmäinen ahvenkin. Niin jo. Tuolla on toinen. Siinä on tuolla puun päässä. Niin jo. Perkele, kyllä tuo melaa kiinni täällä.
Kyllä jos nyt tuo hauki ei lähde, niin kyllä sit on Samilla hyvät mahikset. On se siinä. Tuossa noin. Meni aika tiukalle hauvesaanti. Joo. Sain. Jes, se oli sellainen reissu. Haukia tuli mukavasti syömään pääseeni. Se oli tällaista kalastusta tällä kertaa, niin katsellaan mitä ensi kerran. Moi!